Basson niin. Keskipäivä täällä täydessä tehossaan ja täällä studiossa äänessä Renas. Ja nytkin myös keskipäivän ensimmäinen vieras Jani Toivola. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Me ollaan siis tosiaan Kulmabaarissa ja tehdään täältä lähetystä tämä ensi viikko. Ja meillä on ollut vähän tällaisia teemoina, niin kuin trendit ja kaikki hyvinvointi ja muuta. Niin mitkä sulla on niin tämmöisen syksyn jutut, millä sä jaksat menee eteenpäin ja millä sä pidät semmoisen hyvän fiiliksen yllä? No mun ehdoton semmoinen asia, mitä mä tarviin viikoittain elämässäni, on kyllä jooga. Mä harrastan Bikram-joogaa, hot-joogaa, vähän eri niin kuin joogalajeja. Niin se on kyllä, mä oon niin kuin huomannut, että mulle se on irrottaa ajatukset tavallaan, varsinkin Bikram-joogaa, jota tehdään 40-asteisessa huoneessa 1,5 tuntia. Niin siinä hikoiluiden taistelulomassa ei enää vaan pysty ajattelemaan mitään muuta, jolloin niin kuin aivot kirkastuu aika hyvin. Ja sitten se on niinku lajina myös semmoinen, että se on aika hyvää kehonhuoltoa ja vaikuttaa aineenvaihduntaan ja muuhun. Et mulle se on niinku semmoinen juttu, että täytyy pitää huolta, että kalenterissa olisi vähintään niinku kaksi Bikram-tuntia viikossa, niin sitten mä tiedän, että mä pysyn niinku suht kuosissa. Sä oot myöskin saanut paljon kiitosta sun tyylistä, sä oot aina hyvin tyylikkäänä liikenteessä, niin jos mitä kotoa lähtee ulos, niin mikä se on se, mistä sä rakennat sun tyylis? Mikä on se yksi juttu, mistä sä et luovu? En mä tiedä, onks mulla mitään juttua. Ehkä se on niinku enemmän, mä kyllä aina lähden siitä jotenkin päivän fiiliksestä. Okay. Ja sekin on itse asiassa ihan mielenkiintoista liittyen tähän niinku tyyliin ja pukeutumiseen. Et mulle se todella on niinku silleen tapa ilmaista itseäni, mutta mä en välttämättä seuraa muotia kauhean tarkasti. Tai mulla ei ole jotain sellaista, että mun täytyisi aina mennä huoliteltuna johonkin. Mm. Vaan se on niinku täysin jotenkin, että välillä ei jaksa yhtään ja välillä kiinnostaa tosi paljon. Ja sit mä huomasin silloin, kun musta tuli kansanedustaja, niin mulla kävi jotenkin silleen, koska se on aika vahva rooli ja se elämä muuttuu aika silleen päivässä, että kun sä tulit valituksi, niin yhtäkkiä sä astut niinku semmoiseen rooliin, mihin ihmisillä on aika vahvoja näkemyksiä niinku puolesta ja vastaan ja aika paljon koetaan, että nyt sinä jotenkin olet meidän tässä omaisuutta ja edustat meitä, niin kuin edustankin ihmisiä totta kai. Mutta sitten mä huomasin, että mulla kävi niinku silleen, että sitten mä jotenkin ajattelin, että nyt mä oon kansanedustaja, että mun täytyy olla jotenkin kauhean hillitty ja asiallinen. Ja mä yhtäkkiä karsin mun pukeutumisesta niinku kaikki värit ja kaiken sellaisen, millä mä olin tottunut ilmentää omaa persoonaa. Ja kuljin tyyliin niinku sama harmaa puku päällä 1,5 vuotta. Ja jotenkin mä ajattelin, että tää on se, millä mä niinku pidän tämän homman kasassa. Ja se oli aika hurjaa sitten niinku herätä tavallaan yksi päivä, että tajusin, että oli mennyt aika kauas niinku itsestään. Ehkä sekä mielellisesti että tavallaan sen tyylin kautta. Ja sitten piti ihan tietoisesti tavallaan ruveta tuomaan takaisin niitä sellaisia elementtejä. Koska sitäkin, kun työtä tekee, niin on kuitenkin tärkeä niin kuin joka suhteessa muistaa, että kuka mä oon ja mistä mä tuun. Joo. Jotta mä voin tehdä niin kuin itseni kautta sitä duunia. Basso Radio.